Leppoisaa sunnuntaipäivää ja tervetuloa tänne Hollolaan Hälvälän ampumaradalle, jossa tänään ratkotaan paitsi haulikkolajien Suomen mestaruudet trapissa ja skiitissä. Taistellaan myöskin edustuspaikoista syksyn maailmanmestaruuskilpailuihin ja panos on erittäin suuri siellä, sillä jaossa ovat myöskin ensimmäiset paikat Rion olympiakisoihin. Pia Nybeck, ampumaurheiluliiton puheenjohtaja, minkälaiset näkymät alkukauden perusteella on, ajatellen MM-valintoja? No, näkymät on ihan hyvät. Meillä on oikeastaan kaikissa lajeissa hyviä ampujia ja kansainvälisen tason ampujia. Erityisesti tietysti naisten trapissa me olympiavoittaja Satu Mäkelä-Nummela ja myös sitten miesten skiitissä löytyy monia kansainvälisen tason ampujia. Et ihan hyvältä näyttää tässä vaiheessa kautta. Ja kun ajatellaan alkukilpailuja me sekä skiitissä että trapissa näissä SM-kisoissa, niin nekin lupaavat meille mielenkiintoisia kilpailuja, kun finaalit ja pronssiottelut kohta alkavat. Kyllä, erittäin mielenkiintoisia. Hienoja kisoja käyty tänään, erityisesti tuossa miesten skiitissä Lauri Leskisen Suomen ennätys, täydet 125 kiekkoa, joka sivuaa myös epävirallisesti maailmanennätystä, ne oli aivan loistava suoritus. Ja myös naisten trapissa näyttää olevan kova tulostaso tänään. Sinä voitit aikanaan Euroopan mestaruuden ja maailman mestaruuden kaksoistrapissa ja olit myöskin olympiaedustajana. Miten se sille lajille kuuluu? Sitä ei tänään ole täällä Hälvälän ohjelmassa. Joo, kaksoistrappi on tällä hetkellä pelkästään miesten olympialaji. Naiset kyllä ampuu sitä EM- ja MM-tasolla, mutta tietysti aina olympialajeilla on selkeästi isompi painoarvo kuin muilla lajeilla. Mutta miehet ampuu myös olympialaisissa ja niiden Suomen mestaruuskilpailut käydään sitten parin viikon kuluttua. Lähdetään seuraamaan ensin trapin mitalien ratkeamista. Näin alkavat jyvät olla erotetut akanoista, sillä 4 parasta ampujaa SM-kisojen trapissa ovat enää jäljellä. Ja ensimmäiseksi pääsette mukaan tähän pronssikamppailuun, jossa Kari Kopra ja veli-Matti Matikainen tavoittelevat tuota himmeintä mitalia. Kultakamppailussa tullaan näkemään Jukka Laakso ja Timo Nissilä. Ja tämä kaksikko, joka tätä pronssiottelua tässä käy läpi, niin joutui siihen uusinnan kautta. Eli varsin tiukka oli taistelu pääsystä kultaotteluun. Tässä pronssiottelussa, kuten myöskin sitten myöhemmin kultaottelussa, ammutaan 15 kiekkoa. Ja ampuja saa jokaiselta 3 ampumapaikalta 2 kiekkoa vasemmalle, 1 suoraan eteen ja 2 sitten oikealle. Ja he eivät todellakaan tiedä sitten, että missä järjestyksessä kiekot heille ammuttavaksi tulevat. Trapin historiahan menee tuonne 1800-luvulle ja on vanhan metsästyslajin peruja. Aika raadollinenhan tämä trapin historia on, sillä alun perin britit pitivät metsästystaitojaan yllä tämän lajin alkulähteillä ampumalla kyyhkysiä, jotka päästettiin lentoon suljetuista laatikoista ja sieltähän se nimi trapkin tulee. Ja pikkuhiljaa sitten, kun tämä oli sen verran raakaa lajia, tämä kyyhkysten ampuminen, niin kyyhkyset vaihtuivat höyhenillä täytettyihin lasipalloihin. Ja sitten pikkuhiljaa siirryttiin näihin savikiekkoihin, joita nytkin täällä paukutellaan. Ja punainen savu kertoo aina osumasta. Kari Kopra on aloittanut vakuuttavasti 4 laukausta, 4 osumaa. Sen sijaan veli-Matti Matikainen on epäonnistunut kertaalleen. Ase, se on tietysti aina mielenkiintoinen. Minkälaisella aseella tätä kilpailua läpi viedään? Joo, haulikkoammunnan näissä ratakilpailuissa niin ammutaan lähes poikkeuksetta niin päällekkäispiippusella haulikolla, eli 2 piippua on sijoittuu toisiinsa nähden päällekkäin. Kaliberi on 12 kaliberia ja patruuna, jolla ammutaan, niin sisältää 24 grammaa pyöreitä lyijyhauleja. Eli siellä on T-lusikallisen verran semmoista pientä lyijyryyniä, joka tuolta piipusta lähtee ja sillä pitäisi kiekkoon osua. 6. laukaus odottamassa ja sieltä ampujan käskystä tämä kiekko liikkeelle lähtee ja se lähtee todella vauhdikkaasti, sillä nopeutta kiekolla on peräti 150
kilometriä tunnissa ja lentomatka on tuollaiset 76 metriä, eikä ampujalla ole todellakaan kuin yksi patruuna käytettävissään. Heti on osuttava. Joo, tämä on tosiaan poikkeuksellista näissä semifinaali- ja mitaliotteluvaiheissa, että ampujilla on käytettävissä vain yksi patruuna tuossa peruskilpailun aikana, kun ammutaan 125 kiekkoa, jolla ratkotaan nämä finalistit, niin siinä ampuja saa käyttää kahta patruunaa yhtä kiekkoa kohden. Ja riippumatta siitä, osuuko ensimmäisellä vai toisella patruunalla, niin osumasta tulee yksi piste ja ohilaukaus on luonnollisesti nolla. Mutta tässä sitten vaikeutetaan vähän, että saadaan eroja lisää, niin ammutaan vain yhdellä paukulla. Peruskilpailussa veli Matti Matikainen siirtyi tai oli viidenneksi paras, mutta nyt hän on yhden savikiekon ampunut ohi enemmän kuin Kari Kopra, joka on tätä kokeneempaa kaartia ampuja porukassa. Joo, Kari Kopra on ollut meidän maajoukkojen ampujia ja edustusampujia jo tosiaan pitkään 90-luvulta lähtien, mutta on tässä joitakin vuosia pitänyt vähän rauhallisempaa hiljaisella välillä ja nyt on sitten muutaman vuoden aikana taas palannut kilparadoille ihan tosissaan. Ja rutiinista on tietysti hyötyä tässä lajissa myös. Matikaisen veli Matti on meidän maajoukkojampujia myös ja myös puolustusvoimien kanssa tehdään tiivistä yhteistyötä, niin puolustusvoimien valmennusryhmissä harjoittelee ja on myös kansainvälisiä kisoja kiertänyt paljon. Ja nyt ollaan näin tasatilanteessa. Molemmilla on kaksi hutia. Kari Kopra oli peruskilpailussa toinen. Hän ampui kaksi täyttä sarjaa ja sitten yhden sarjan 24 ja yhden 23. Ja sitten tuo viimeinen meni 21, eli kun maksimi on siis 25. Veli Matti Matikainen oli peruskilpailun jälkeen viides ja hänelle ei tullut yhtään täyttä sarjaa. Ja tiukkaa on. Matikainen nyt kolme ohilaukausta, kun vielä kuusi kiekkoa on jäljellä. Hyvin rennolla rytmillä näyttävät molemmat miehet ampuvan tässä vielä, että siitä aika paljon voi päätellä tuosta ammunnan rytmistä, että miten sujuu. Et yleensä siinä vaiheessa, kun alkaa vähän sarjan loppupuolella jännittämään tai olla tiukka paikka, niin se laukaisu tahtoo vähän venyä pitemmälle, mutta vielä ainakin hyvin rennolla ja normaalilla rutiinilla ampuvat molemmat. Ja elektroniikkahan huolehtii sitten siitä, että molemmille ampujille tulee täsmälleen sama määrä näitä eri suuntiin lähteviä kiekkoja. Eli ei tule sellaista tilannetta, että toisella olisi vaikka viisi kiekkoa vasemmalle ja vastaavasti toisella vaikka kolme, että kyllä molemmat joutuvat ampumaan ihan saman määrän samaan suuntaan meneviä kiekkoja. Joo, ja se on ihan keskeistäkin oikeastaan, että tämä on tasapuolista, koska tässäkin nähtiin aika tuommoinen tiukka oikealle menevä kiekko, niin mitä enemmän siinä kiekossa on kulmaa jompaan kumpaan sivuun, kun se lähtee, niin sitä vaikeampi se on ampua. Ja tietysti sitten taas vähän suorempaan poispäin ampujasta menevät kiekot on yleensä vähän niitä helpompia kiekkoja ampua, mutta tässä nähtiin nyt ohilaukaus nimenomaan tämmöisessä tiukassa sivukiekossa. Joo, nyt kävi tämmöinen pieni laitehäiriö, eli tuo ihan mekaaninen heiti, joka heittää sen savikiekon tuolta heitinhaudasta ulos. Ja joskus käy niin, että se siinä kiekossa on ollut valmiiksi pieni särö tai se on vähän huonosti siinä heittimessä. Ja heitin kun se heittää, niin se tulee valmiiksi rikkonaisena ulos ja silloin ampuja luonnollisesti saa ottaa aseen alas, valmistautuu uudestaan ja saa uuden kiekon. Ja tässä nyt hienosti kyllä velimatti selvitti sen kohdan. Se on aina ampujalla vähän vaikea paikka, kun joutuu valmistautumaan uudestaan. Ja viimeiset kolme kiekkoa vielä jäljellä ja tilanne on tasan 9-9. Eli molemmat ovat osuneet 9 kertaa ja ampuneet 3 ohilaukausta. Ja nyt alkavat olla sitten ne ammuntakielellä puhutut hermokiekot edessä. Näin on. Kyllä se, kun loppua kohti mennään, niin tietysti aina paine kasvaa. Tässä varmasti molemmat ampujat pyrkii keskittymään omaan suoritukseen, eikä niinkään seurata, mitä kaveri vieressä tekee. Mutta kyllä siinä väkisin sen melkein huomaa, että jos toinen ampuu ohi, niin se on vaikea paikka siinä sitten perään ottaa osuma, jotta saa eroa tehdyksi. Mutta
Ja kun kaksi kiekkoa on vielä ampumatta, niin veli-Matti Matikainen on tiukemmin kiinni pronssimitalissa. Hänellä 10 osumaa, Kari Kopralla 9. Hyvin ja otti veli-Matti tämän tiukan oikean laitakiekon, vaikka ollaan ihan viimeisissä kiekoissa jo. Ja nyt sitten ne viimeiset kiekot. Jos Matikainen nyt osuu, hän saa kaulaansa pronssimitalin. Kari Kopran mahdollisuudet piilevät siinä, että Matikainen ampuu ohi ja Kopra osuu. Sen jälkeen ollaan taas uusinta tilanteessa. Ja näin on veli-Matti Matikainen ampunut viimeisen laukauksensa, 12 osumaa, ja se tietää hänelle pronssimitalia. Juhani Rissanen oli kilpailun 5. ja Juho Hannonen 6. ja näin on pronssiottelu takana. Kari Kopra joutuu tyytymään 4. sijaan, veli-Matti Matikainen siis pronssia trapissa. Näin olemme valmiit aloittamaan kultaottelun. Jukka Laakso, joka oli myöskin peruskilpailun 1, hän ampui tuloksen 118. Se piti sisällään sarjat 21, 25, 23, 25 ja 24. Ja sitten Timo Nissilä, joka ehkä hieman yllättäen eteni finaaliin saakka. Hän oli nimittäin peruskilpailun jälkeen 6, mutta kun semifinaalivaiheessa sitten nämä peruskilpailun tulokset nollataan ja lähdetään niin sanotusti puhtaalta pöydältä liikkeelle, niin Timo Nissilä hoiteli sitten semifinaalissa itsensä uusinnan kautta tähän kultaotteluun. Jukka Laakso oli 1 myöskin semifinaalissa, kuten myöskin peruskilpailussa. Ja sehän ei ole sinällään mikään ihme, sillä Jukka Laakso kuuluu maajoukkueen runkoampujiin tässä lajissa. Kyllä näin on, ja Jukka Laakso ampui erittäin vakuuttavasti tuon semifinaalin 14-15, ja tässä tosiaan kun ammutaan vain yhdellä patruunalla, niin se on vakuuttava suoritus ja näyttää ammunta kulkevan hyvällä ja rennolla rytmillä. Laakso on mukana ollut maailmankapissa tällä kaudella 3 eri osakilpailussa. Vielä sitä menestystä ei ole tullut toivotulla tavalla. Viime vuonna Euroopan mestaruuskilpailussa hän oli 13. Mutta ei ollut SM-kisoissa mukana mitalitaisteluissa viime vuonna, ja nythän taitaa saalistaa sitten uransa 2. Suomen mestaruutta. Tältä samaiselta radalta tuli ensimmäinen 2011 ja 2012 oli tuloksena pronssimitali. Timo Nissilä on myöskin tämmöistä kokeneempaa kaartia. Ja ammunnassahan on tietysti hyvä asia se, että tämä ei ole mitään ikäkausiurheilua, vaan läpi parikymppisistä aina viisikymppisiin pystytään niin kansainvälisellä kuin myöskin kansallisella huipulla kilpailemaan. Joo, ammunta on siinä mielessä mielenkiintoinen laji, että ihan maailman huipulla löytyy kovin monenikäisiä ampujia. Et siellä on muutamia erittäin nuoria, vähän yli parikymppisiä, jotka suoraan juniorisarjoista siirryttyään aikuisten sarjaan, niin on myös siellä ihan kovimmalla huipulla, mutta sitten on reilusti yli nelikymppisiä, erittäin kovia, jotka vuodesta toiseen on finaaleissa ja mitalipalleilla. Että siinä mielessä se fyysiset rajoitteet ei tule ihan niin nopeasti vastaan kuin mahdollisesti muissa lajeissa. Jukka Laakso aloittaa hyvin. 4 ensimmäistä laukausta ovat tuottaneet osuman. Timo Nissilän aloitus oli hieman hermostunut, mutta tilanne on tietysti vähän uusi, kuten myöskin itse asiassa kaikille ampujille, sillä tämä finaalisysteemihän on tullut uutena tai uudenlaisena
vuoden 2012 Lontoon kisojen jälkeen. Sitä ennenhan peruskilpailuun lisättiin finaalin tulokset, mutta nyt siis lähdetään nollilta ja sillä selvä. Joo, se on ampujalle kyllä hyvin erilainen paikka ampua, että aiemmin kun siellä oli se 125 kiekon peruskilpailu alla, jonka tuloksiin sitten lisättiin 25 kiekon finaalitulos. Ja nyt on menty tässä systeemissä siihen, että peruskilpailun tulokset nollataan, se on karsinta semifinaaleihin ja näihin mitaliotteluihin ja 15 kiekon aikana sitten ratkaistaan, että kenen kaulaan minkä väriset mitalit ripustetaan. Että on toisen tyyppinen, mutta tekee kyllä paljon lisää jännitystä ja mielenkiintoa tähän seuraamiseen myös. Edelleenkin Laakso jatkaa vahvasti, kuudeskin laukaus osuu. Ja kuten huomaatte, niin haulikossa on siis päällekkäin kaksi piippua. Kumpaanko se laitetaan se haulipaketti sitten vai onko sitä säännöissä määrätty? No tyypillisesti silloin kun yhdellä patruunalla ammutaan, niin silloin ladataan alempaan piippuun. Ja se on ihan tämmöinen käytännön asia, että aina kun ammutaan, niin, niin kuin noista hidastuksista näkyy, niin siinä jonkun verran rekyyliä on, eli haulikko potkaisee tuonne ampujan olkapäähän, ja se menee ihan mekaanisesti niin, että alemmassa piipussa niin se pikkasen vähemmän heilauttaa noita piippuja, kun se patruuna siellä alempaan piippuun laitetaan, niin se on hieman miellyttävämpi ampujalle, niin näin yleensä toimitaan. Ja näin, jatketaan. Aina kolmen laukauksen jälkeen on pikkuinen tauko, hengähdystauko, ja nyt ollaan sitten jo ammuttu 7 laukausta. Ja edelleenkin Jukka Laakso tekee vakuuttavaa jälkeä. Vieläkään hän ei ole ampunut yhtään laukausta ohi, ja Timo Nissilällä alkaa olla jo pikkuhiljaa kiire. 2 ohilaukausta. Finaalisarjassa se on aika paljon. Jos ajatellaan sitten sitä kokonaistulosta, varsinkin kun Jukka Laakso jatkaa näin vahvaa työskentelyä. Joo, kyllä tuossa ampuja tietää jo olemassa hieman altavastaajan asemassa, mutta toisaalta kyllä niitä ohilaukauksia yleensä kaikille finaalissa jonkin verran tulee. Että peli ei ole millään tavalla selvä vielä, mutta ehkä pieni yliote on nyt Jukalla tässä. Ja paarmojahan täällä on aika paljon, lämpötila on tuollaiset reilut 25 astetta, mutta tuuli on aika navakka ja se taitaa vaikuttaa kuitenkin näiden kiekkojenkin lentorataan, jos se puhuri juuri kohdalle sattuu. Se on juuri näin ja varsinkin täällä Lahden ampumaradalla, kun on toi taustan muoto on sellainen ja siellä on näitä suojaverkkoja, niin tuuli pääsee kyllä sopivasti pyörimään ja se voi joko nostaa tai laskea kiekkoa, että sitä ei kyllä ampuja yhtään tiedä, että jos tuulikiekkoon tarttuu, niin mihin suuntaan se sitä heittää. Ja erityisen paljon se vaikuttaa näissä finaaliammunnoissa, kun ammutaan vain yhdellä patruunalla. Et siinä ei ole sitä mahdollisuutta korjata toiselle, jos ensimmäinen pikkasen menee ohi. Ja nyt alkaa näyttää kyllä aika huolestuttavalta Nissilän näkökulmasta. 3 ohilaukausta ja enää ei ole pitkää mahdollisuutta osakkeita kohottaa ja kyllä tässä taitaa käydä niin, että Jukka Laakso pääsee kultamitali kaulassa kotimatkalle näistä SM-kisoista. Toivotaan niin, että Jukan mielessä ei ole tämä sama mielikuva, koska se on yleensä varmin tapa saada itselle ohilaukaus, ryhtyy miettimään liian aikaisin jotain muita asioita, mutta kyllähän tämä aika vahvasti siltä näyttää tällä hetkellä. Ja pikkuisen nestettä ja näin ollaan sitten valmiina 5 viimeiseen kiekkoon. Siinä ampujan edessä on tuollainen valkoinen laikka, se ehkä näkyy näissä laajemmissa kuvissa ja siltä kohdalta se kiekko sitten lähtee johonkin niistä 3 suunnasta, jotka mainitsin, joko vasemmalle, oikealle tai sitten suoraan eteenpäin. Ja kulmahan on tuollaiset 45 luokkaa. Joo, tässä trapissa tosiaan kiekko lähtee ampujasta katsottuna poispäin ja se voi vaihdella, niin kuin tuossa äsken mainitsit, niin se voi vaihdella
joko niin, että se lähtee ihan suoraan tai pienessä kulmassa, mutta maksimissaan voi olla ampujasta katsottuna 45 asteen kulma. Ja korkeus voi myös vaihdella ja ampuja ei sitä tosiaan tiedä. Eli kaikkein kriittisin hetki tässä suorituksessa on tuo kiekon lähtö. Että siitä täytyy katsoa oikeaan paikkaan ja olla hereillä ja reagoida välittömästi sitten, kun sen kiekon näkee, että mihin suuntaan se lähtee. Muuten on auttamatta myöhässä ja sen kiinni saaminen on vaikeaa tai melkein mahdotonta. Ja näin on ammuttu sitten 12 kiekkoa ja tilanne on 12-9 Jukka Laakson eduksi. Ja nyt on se, että jos Jukka seuraavalla osuu, niin sitten se on sitä myöten selvää. Eli mies saa Suomen mestaruuskultaa ja tietysti varmasti osaltaan myöskin, kun ajatellaan näitä MM-kisa-edustuspaikkoja, niin Jukka taitaa sitten saada siinä itselleen merittiä myöskin ajatellen näitä MM-valintoja. Ja MM-kisoissahan on jaossa siis myöskin ensimmäiset paikat Rion olympiakisoihin. Kyllä näin on. Ja nyt ratkesi Suomen mestaruus tähän laukaukseen jo viimeistään. Eli Jukka Laakso tulee tämän kilpailun voittamaan, mutta tietysti mielenkiintoista nähdä, että tuleeko täys finaalisarja, koska sekin on, se ei ole ihan tavallista, että täydet 15 ammutaan finaalissa. Niin, siinä voi käydä helposti niin, että nyt kun kisa on ratkennut, niin tulee sellainen pikkuinen herpaantuminen, mutta Jukka Laakso jatkaa edelleenkin vahvaa työskentelyä. Toisaalta sitten se voi olla tällainen vapauttavakin asia, eikä tarvitse enää puristaa niin paljon. Joo, se voi toimia kumminpäin vaan olettaen, että hän on seurannut, että mikä tilanne tässä on. Että toivotaan, että Jukka keskittyy omaan ampumisensa ihan loppuun asti, niin saa myös hienon ja hyvän finaalisarjan tähän päätteeksi. Sitten se viimeinen kiekko. Rauhallinen keskittyminen. Vedetään syvään henkeä ja sinäkin olet näissä tilanteissa ollut, että se sitä viimeistä kiekkoa MM- tai EM-finaalissa ollaan pohdittu, niin kun mitali on ollut jo varma, niin siinä sitten taitaa käydä juuri näin. Tämä on aika tyypillistä kyllä. Itse muistan kaksi kertaa olleeni tilanteessa, jossa viimeisellä paikalla osumalla olisi sivuttu maailmanennätystä, mutta eipä tullut sivuttua kummallakaan kerralla. Tämä on aika tavallista. Ja näin on Trapin Suomen mestaruus ratkaistu. Jukka Laakso ottaa tuloksella 14 tässä finaalissa Suomen mestaruuden ja hopeamitali Timo Nissilälle. Jukka Laakso, se viimeinen hermokuti meni sitten ohi, eli semifinaalissa meni hienosti ja sitten tuo viimeinen karkasi taivaahan tuuliin niin sanotusti. Kuinka paljon sinä annat arvoa nyt tälle Suomen mestaruudelle? No kyllähän tämä nyt oli, tämä vuosi on ollut semmoinen hankala alkuvuosi, on tullut huonoja kilpailuita ja on tullut hyviä kilpailuita, mutta tämä oli nyt taas semmoinen pisteihin päälle tälle kotimaan kilpailuun. Seuraava on sitten MM-kilpailut kuukauden päästä noin tuolla Granadassa. Niin, MM-kilpailut ovat odottamassa ja siellä ovat myöskin jaossa ensimmäiset paikat Rion kisoihin. Kisoihin on nyt aika MM-kisoihin tuollainen kuukauden verran. Mitkä sinä hoitelet, että tämä vire säilyy sinne asti? No nyt mä otan seuraavat 2 viikkoa vähän rennommin ja tämä on ollut sen verran tiukka tämä harjoitusjakso tässä loppu vähän ennen SM-kilpailuita. Ja nyt pidetään 2 viikkoa taukoa, jonka jälkeen sitten aletaan herkistelemään niitä viimeisimpiäkin ohilaukauksia, niin saamme niitä sitten karsittua mahdollisesti pois niillä. Nyt kun kilpaillaan uudella systeemillä, eli peruskilpailun tulos nollataan ja sitten kamppaillaan semifinaalin kautta mitaliottelu. Mitä sinä tykkäät tästä uudesta järjestelmästä? No,
tässä voi käydä ihan miten päin tahansa, että voi hyvällä peruskilpailun tuloksella jäädä viimeiseksi, ja, mutta sitten taas voi niin kuin vähän heikommallakin peruskilpailun tuloksella taas voittaa. Ja itse ajattelen sen asian niin, että ulkomaan kilpailut on ne, mitä katsotaan, ja siellä pitää aina ampua hyvin, olkoon sitten peruskilpailu tai finaali, aina pitää osua, että meidän menestyy. Tämä, sen takia itse katson sitä peruskilpailun tulosta tärkeämpänä täällä kotimaan kilpailuissa. Että finaali voi mennä miten menee, ja nyt tänään onnistuin hyvin siinä. Onnittelut vielä Suomen mestaruudesta. Kiitos. Näin valmistautuvat naisten pronssiotteluun Mopsi Veromaa ja Kirsi Yliluoma. Mestari tulee vaihtumaan naisten trapissa, sillä Tiina Lielahti oli kyllä mukana täällä viime vuoden mestari, mutta tällä kertaa hän joutuu tyytymään 9. sijaan. Ja nyt sitten ollaan siinä tilanteessa, että Mopsi Veromaa ja Kirsi Yliluoma ratkaisevat naisten pronssimitalit, ja kultaottelussa kaksi suurta ennakkosuosikkia ovat tietysti tulossa radalle Satu Mäkelä-Nummela ja Noora Antikainen, jotka selvittivät tiensä tästä semifinaalista 13 pudotuksella suoraan kultaotteluun. Sen sijaan Kirsi Yliluoma joutui uusimaan. Mikaela Kvarnström tarjosi hänelle tiukan vastuksen, ja vasta kolmannella uusintakiekolla sitten onnistuttiin tämän kaksikon välillä ero saamaan, ja näin Kirsi Yliluoma pääsi tähän pronssiotteluun, ja hän juuri sopivasti myöskin kuvassa valmistautuu ampumaan. Joo, ja Kirsille tuli ohilaukaus siinä. Hän on meidän vähän nuorempia ampujia, ja varmaan SM-kisojen pronssiottelu niin on ihan tiukka paikka, että jännitystä on varmaan enemmän kuin riittävästi tällä hetkellä, mutta katsotaan kuinka tässä kisassa käy. Mopsi Veromaa on monissa liemissä keitetty ampuja. Jo vuonna 1999 hän voitti junioreitten maailmanmestaruuden trapissa. Ja sen jälkeen Suomen mestaruuksiakin on tullut 2007, 2010 ja 2012 hän oli kolmas, mutta viime vuonna hän jäi yllättäen neljänneksi. Ja nyt on odotettu sitten, koska Mopsi Veromaa taas alkaa nousta vähän niin kuin sinne ylemmälle tasolle. Hänellä on ollut muutama tämmöinen niin sanotusti rauhallisempi vuosi tässä välissä. Joo, ja tämä on ampujille aika tyypillistä, että jos tehdään tämmöinen pitkä 15-20 vuoden ampumaura, niin kuin Mopsi Veromallakin on takana, niin tässä elämässä on erilaisia vaiheita, ja välillä sitten joudutaan pikkusen rauhallisemmin harjoittelemaan, ja sitten taas välillä on mahdollisuus satsata ihan täysillä kaikki urheiluun. Mutta rennosti ja hyvin Mopsi ampuu siinä kyllä, että Hyvin seuraa kiekkoa eikä yhtään venytä tuota laukausta pidemmälle, kun on tarpeen. Eli ampuu ihan semmoisella normaalilla omalla ampumarytmillään, vaikka tässä meillä on ampujilla on käytettävissä vain yksi patruuna kiekkoa kohden, kun tuossa peruskilpailussa voi varmistaa toisella, jos ensimmäisellä ampuu ohi, mutta oikein nätisti ammuta sujuu. Naisilla on ollut tänään rankka urakka, sillä he ovat ampuneet myöskin peruskilpailun tänään kokonaisuudessaan, eli kolme sarjaa. Ja tuonne ensimmäisen peruskilpailun jälkeen Mopsi Veromaa oli kuudes. Hän ei kovin hyviä sarjoja tehnyt. Hän oli viimeinen, joka selviytyi välieriin alkukilpailuista tai peruskilpailuista. Ampui 20, 20 ja 18. Sen sijaan Kirsi Yliluoma nousi pikkuhiljaa, nosti tasoaan, oli neljäs peruskilpailun jälkeen, mutta nyt on tämä pronssiottelu lähtenyt sitten hieman kangerille liikkeelle. Toisaalta hänen peruskilpailunsa ensimmäinen sarja oli 17, eli vähän heikko lähtö oli siinä kilpailussa, ja nyt punnitaan sitten, mikä on Kirsi Yliluoman tähtäin, kun kuudes kiekko lähtee liikkeelle. Ja korostan vielä sitä, että ampujat eivät todellakaan tiedä, mihin päin se kiekko tuosta ampumahaudasta aina kulloinkin liikkeelle lähtee.
Joo, Mopsi Veromaalla oli tosiaan aika tiukka pääsy tähän ensin 6 parhaan semifinaalivaiheeseen. Hän joutui uusimaan siitä Marika Salmen kanssa ja pääsi sitten 6. mukaan semifinaaliin ja siinä sitten nousi niin, että pääsi tähän pronssiotteluun. Että tahti on pikkusen kiristynyt nyt kilpailun loppua kohden. Ja se on aika tavallista, että rutiini alkaa näkyä sitten, kun on paljon kovaa kilpailukokemusta, niin yleensä se auttaa sitten näissä vähän tiukemmissa paikoissa. Mopsi Veromaa on jatkanut vakuuttavasti tätä pronssiottelua, kun 9 kiekkoa on ammuttu. Hän on puhtaalla pelillä ja tiukasti kiinni pronssimitalissa. Sen sijaan Kirsi Yliluomalla on ollut hankaluuksia. 5 hutia on jo tähän sarjaan tullut ja tällä hetkellä tilanne on kyllä se, että Mopsi Veromaalta ei pronssimitalia enää vie kuin aivan satumaisen huono onni. Joo, siltä se kyllä nyt näyttää, että pitäisi nyt Mopsin ampua kaikki ohi ja Kirsin osua kaikki. Ja nyt tässä nähtiin, kun tuli ohilaukaus, niin nyt on pronssimitali on sitten Mopsi Veromaalle tänä vuonna. Hyvin rennosti jatkaa Mopsin ampumista edelleen. Että oikein teknisesti kaunista katseltavaa. Siinä taisi Kirsi Yliluomalle sattua se tilanne, että kun pääsy tähän pronssiotteluun tiukan uusinnan jälkeen varmistui, niin taas meni tavallaan se keskittyminen hetkeksi ja tuo ampumisrytmin löytäminen ei sitten enää onnistunutkaan tässä pronssikamppailussa. Näin varmasti on käynyt ja nämä on nämä finaalit, varsinkin nämä uudenmuotoiset finaalit, joissa ammutaan vain 15 kiekkoa ja 1 patruunalla ja millään aiemmin päivän aikana ammutuilla tuloksilla ei ole merkitystä, niin nämä on sellaisia, joissa rutiini auttaa, että mitä enemmän kovia finaaleja on ammuttu, niin sitä todennäköisemmin pystyy sen oman hyvän rennon suorituksen tekemään myös tiukassa paikassa ja niin kuin tuossa oli aiemmin puhetta, niin Veromaan Mopsilla on tosiaan melkein 20 vuoden kokemus tiukoista paikoista ja kansainvälisistä kisoista, niin se näkyy kyllä selkeästi nyt tässä SM-finaalissa. Veromaa ei ollut mukana Euroopan mestaruuskilpailuissa, on ollut tällä kaudella maailmankapissa mukana 1 kerran. Kesäkuun alkupuolella hän kävi Münchenissä, kilpailussa oli 25. ja nyt sitten voidaan ruveta pohtimaan sitä, että onko Mopsilla mahdollisuuksia MM-kisapaikkaan. Joo, tosiaan meidän Espanjassa Granadassa syyskuun alkupuolella on kaikkien lajien niin sanotut isot MM-kilpailut ja siellä on ensimmäiset olympiapaikat jaossa sitten Rion olympialaisiin. Eli naisillakin muutama olympiapaikka siellä jaossa ja me nyt sitten koko tämän kauden kilpailujen ja kilpailuesitysten ja karsintojen perusteella niin sitten valmennuksen johtaja ja valmentaja tekee esityksen maailmanmestaruusjoukkueesta ja ensi viikon aikana sitten päätökset tehdään, että tämä SM-kilpailu on ilman muuta yksi näyttö muiden näyttökilpailujen joukossa. Ja näin Veromaallekin tulee ensimmäinen hutikuti. Ja viimeiset kiekot ovat enää muodollisuus. Mopsi Veromaa ottaa tämänvuotisissa SM-kisoissa itselleen pronssisen mitalin. Viimevuotinen 4. sija siis kohenee 1. Ja välittömästi tämän kisan jälkeen alkaa sitten se odotettu taistelu siitä kirkkaimmasta mitalista. Ja Satu Mäkelä, Nummela ja Noora Antikainen tulevat ratkaisemaan tämän vuoden kultamitalin kohtalon naisten trapissa. Naisten trapin finalistit Noora Antikainen ja Satu Mäkelä-Nummela keskittyneenä näköisinä
katsovat kaukaisuuteen keskittyneet ilmeet. Tästä ratkaistaan paitsi Suomen mestaruus, myöskin Orimattilan seudun urheiluampujien mestaruus, sillä naiset edustavat samaa seuraa. Ja kun katsotaan semifinaalivaihetta, niin siinäkin oltiin erittäin tiukoilla, nimittäin molemmat ampuivat 15 kiekosta 13 osumaa. Eli nyt on luvassa todella, todella tiukka jännittävä kilpailu, nimittäin peruskilpailunkin jälkeen molemmilla oli 68 taulussa. Mäkelä-Nummela ampui 22, 24 ja 22, Antikainen 23, 23 ja 22 näihin peruskilpailun sarjoihin. Ja Satu Mäkelä-Nummelahan on suomalaisen ammunnan suurlähettiläs, jos jokin, olympiavoittaja Pekingistä 2008, on MM-pronssia vuodelta 2009, on kaiken näköisiä arvokisamitaleja ja myöskin tältä kaudelta löytyy komeasti maailmankapin osakilpailuvoittoja, kuinka ollakaan, Pekingistä. Ja EM-kisoissa hän oli mukana tänä vuonna ja oli siellä 14. Noora Antikainen on myöskin kokenutta kaartia ampumakentillä, mutta kansainvälistä menestystä ei ole tullut ihan samaan tahtiin kuin Satu Mäkelä-Nummelalla. Ja Antikaiselle tulee ensimmäinen huti tähän sarjaan, ensimmäiseen kolmen kiekon sarjaan. Joo, tässä on naiset ollut erittäin tasaisia tämän päivän aikana, niin kuin tuossa tuloksista kuultiin, että varmasti tulee jännittävä ja tasainen kisa. Ja tietysti se täytyy muistaa, että tässä kultaotteluvaiheessa niin niillä aiemmin ammutuilla tuloksilla ei ole mitään merkitystä. Eli nämä 15 kiekkoa tässä ratkaisee, että kumman kaulaan tulee kultamitali ja kumpi saa hopeaa tänä vuonna SM-kilpailusta. Mutta vahva aloitus on ollut Sadulla ja Noora Antikaisella on ollut pikkusen hermoilua ja vaikeuksia tässä alussa, mutta katsotaan miten jatkuu. Kaksikko myöskin harjoittelee yhdessä ja tuntevat toistensa metkut. Minkälaista, sanotaanko, psykologista sodankäyntiä tuossa ampumatilanteessa voi käydä, kun rinnakkain ollaan ja siinä kumpikin omalla tavallaan keskittyy, omalla tavallaan seuraa sitä kaverin tekemistä vieressä? No teoriassa voi varmasti tehdä jonkinlaista iekkua naapurille, mutta kyllä käytännössä niin paras tapa tehdä kiusaa toiselle on keskittyä omaan suoritukseen ja ampua mahdollisimman hyviä osumia. Että kyllä siinä tahtoo niin käydä, että jos siinä lähtee keskittymään muuhun kuin siihen itse ampumiseen, niin itselleen tekee eniten hallaa, että kyllä ampujat pyrkii sulkemaan kaiken muun ulkopuolelta niin mielestään, niin kaverin suoritukset kuin tuomarin tuomiot ja muut, että keskittyy vain siihen seuraavaksi ulos tulevaan kiekkoon ja pyrkii sen ottamaan normaalisti alas. Mitään ei ole vielä menetetty. Antikaisella 2 ohi laukausta, Satu Mäkelä-Nummelalla 1, eli kaikki on vielä kilpailun voiton osalta auki. Kyllä, tästä on, vaikka on normaalia sarjaa lyhyempi tämä mitaliottelu 15 kiekkoa, niin siinä ehtii tapahtua paljon kyllä, että varmasti tulee joitain puumeja vielä ja ihan jännityksellä täytyy loppuun asti seurata, että kuinka kisassa käy. Ja noin maallikolle todettakoon, että ei se ihan helppoa tämä osuminen ole. Savikiekkohan on tuollaiset 11 senttiä läpimitaltaan, niin voitte siitä miettiä, kun se lähtee 150 kilometriä tunnissa liikkeelle tuosta nokan edestä, niin sen löytäminen ilman mitään tällaista apuvälinettä, mitä näissä haulikoissa ei ole sallittu, mitään optisia laitteita, niin kyllä se vaatii valtavaa tilannereaktiota ja nopeutta. Joo, haulikoissa ei tosiaan ole mitään ylimääräisiä tähtäimiä. Et siinä on niin sanottu jyvä siellä piipun päässä, jonka läpi ampuja katsoo. Ja niin kuin puhutaan usein vaistoammunnasta, että kun on tuhansia ja kymmeniä tuhansia toistoja takana, niin haulikkoampiolta on turha kysyä, että minkälainen on tähtäyskuva tai muuta. Et kyllä se aika automaatiosuoritus on, mutta tarkkana täytyy lähdössä olla, että näkee, mihin suuntaan se kiekko lähtee ja lähtee sitä oikealla rytmillä seuraamaan. Tasasta on kisassa kyllä nyt, että ei se olympiavoittajallakaan, niin ihan itsestään nämä täydet sarjat tulee, että muutama pummi on sinne päässyt tulemaan, kun tiedetään, että mitallista taistellaan. Ja siinä tulee nyt Antikaiselle tähän, kun on ammuttu
kiekkoja yhtä paljon, niin jaa, kyllä Satu Mäkelä-Nummelallekin tulee tuohon samaan kiekkoon sitten hutia. Ja näin ollaan edelleen ohilaukauksissa 4-3 tilanteessa. Satu Mäkelä-Nummelalla on 8 osumaa, Antikaisella 7. Eli vieläkin kaikki on auki, mutta pikkuhiljaa. Nyt alkaa sitten painetta kerääntyä myöskin sinne Satu Mäkelä-Nummelan puolelle, mutta mestarillisesti olympiavoittaja tämän tilanteen hoitaa. Ja nyt on vielä 3 kiekkoa jäljellä ja Satu Mäkelä-Nummelalla 1 osuma enemmän. Joo, ja tässä kävi aika tyypillisesti, niin kuin finaaleissa saattaa käydä, että vaikka pyrkii siihen omaan suoritukseen keskittymään, niin kun edellä oleva ampuja teki pummin, niin se pummi tarttui ja Satu Mäkelä-Nummela kuittasi samanlaisen pummin perään 2 kertaa tässä. Ja katsotaan nyt sitten jännityksellä, kuinka käy. Ja kyllä molemmat nyt ampuivat niin vakuuttavasti tämän kiekon alas, että nyt se psykologinen sodankäynti sitten tosissaan lähtee liikkeelle. Mutta tämä seuraava laukaus, se on Noora Antikaisen kannalta erittäin ratkaiseva. Varmasti otti Noora kiekon alas. Aika korkea, tiukka vasen, mutta hyvin tuli alas. Hei. Mutta nyt Sadulla tuli pummi. Joo. Sadulla on pikkasen tänään ollut vaikeukset on tiukan oikean kanssa. Ja nyt tuli siihen pummi, eli tytöt on tasoissa nyt tällä hetkellä. Ja nyt Antikainen varmaan toivoo, että tulisi se eteenpäin menevä kiekko. Ei tullut vaan sinne oikealle ja varma osuma. Ja nyt on sitten Mäkelä-Nummelan osuttava, muuten kultamitali karkaa. Ja niinhän se karkasi. Näin saamme ehkä hieman yllättävän voittajan. Noora Antikainen nimittäin vie Suomen mestaruuden. Vaikka alussa oli hankaluuksissa, Satu Mäkelä-Nummela taas sitten sähläsi tässä loppupuolella, mutta hieno finaali naisten trapissa nähtiin, tasainen ja myöskin hyvätasoinen. Noora Antikainen, tässä tuli nyt Suomen mestaruus ja sitten taisi tulla vielä seurakohtainenkin mestaruus. Te harjoittelette paljon yhdessä Satu Mäkelä-Nummelan kanssa ja olette paljon tekemissä. Kuinka paljon tuossa alkuvaiheessa oli pientä jännitystä, kun sinulla lähti vähän huonosti liikkeelle, mutta sitten toisinpäin kävi Satu Mäkelä-Nummelalla siellä loppupäässä? No joo, itse asiassa mä en kyllä koko ton ammunnan aikana tiennyt oikein, että tiesin oman ammuntani, mutta en Sadun ammuntaa tiennyt, että kyllä mä jännitti jo semifinaalissakin ja kyllä tässä finaalissa niin kuin vielä, tässä kultaottelufinaalissa niin vielä niin kuin enemmän, mutta siis en tosiaan, mä en kuule, kun mulla on noi tulpat ja sitten mulla on kuulosuojelmat päässä, niin mä en niin kuin kuule tuossa ammunnan aikana toisten tilannetta, enkä seuraa toisten ammuntaa, ihan omaa ammuntaa keskityn vaan. Niin todella tiukka taistelu. Peruskilpailun jälkeen olitte tasapisteissä, semifinaalissa tasapisteissä. Kertooko tämä siitä, että sinä olet nyt vahvasti nousemassa Satu Mäkelä-Nummelan haastajaksi myöskin arvokisatasolla? No toivottavasti. Mulla on takana vähän erilainen koko tämä kausi. Mä oon saanut tammikuussa vasta lapsen, että olen vähän niin kuin harjoitusmäärällisesti kyllä muita aika paljon jäljessä, mutta se laatu, sanotaanko, on ollut nyt tänä vuonna semmoista, että sen mitä on pystynyt harjoittelemaan ja yritän harjoittaa mahdollisimman paljon, niin että laadukasta harjoittelua. Että kyllä mä niin kuin, Satu tietenkin ampuu ihan erilaisia määriä, on ampunut tänä vuonna kuin minä, mutta olen tosi tyytyväinen mun tämän koko kauden ammuntoihin, mitä tähän asti on ollut. MM-kisojen alkuun on tuollainen kuukauden verran aikaa ja siellä jaetaan ensimmäiset paikat myöskin Rion olympiakisoihin. Sinä lähdet varmasti tavoittelemaan myöskin näitä paikkoja. Kyllä, finaalipaikka on tavoitteena. Finaali kumminkin lähdetään sitten ihan nollatilanteesta taas, että se peruskilpailu ammutaan peruskilpailu, näistä sen perusteella ne finaalipaikat sitten jaetaan ja finaali lähdetään nollatilanteesta. Totta kai se finaalipaikka on se tavoite. Ja tosiaan, kun tämä tilanne mulle on ollut tänä vuonna vähän erilainen, niin mä oon siinä mielessä tosi onnekas, että mulla on mennyt niin hyvin ja että pyrin ja yritän harjoitella niin paljon vaan kuin pystyn lasten, miten lapset antaa niin kuin myöden. Että onneksi mulla on perhe niin kuin tässä tukijoukkoina takana, että he ovat mahdollistaneet mulle tämän, että mä pystyn edelleenkin ampumaan niin kuin ihan niin paljon kuin vaan niin kuin ikinä se aika riittää ampumisille ja harjoittelemisille. Onnittelut vielä Suomen mestaruudesta. Kiitos oikein paljon. Kiitos.
Satu Mäkelä-Nummelan SM-kisoista ei tullut kultamitalia. Sitä sinä lähdet varmasti tavoittelemaan kuukauden kuluttua MM-kisoihin. Missä vaiheessa omasta mielestäsi olette, jos ajatellaan valmistautumista näihin tuleviin MM-kisoihin? No voisin sanoa, että on semmoinen tekemisen meininki tässä hommassa ollut oikeastaan keväästä lähtien, että on tehty kohtuun hyviä tuloksia. Sinä varmasti toivoisit, että MM-kisat pidettäisiin Pekingissä, koska siellä tuli maailmankapin voitto ja tuli se olympiakulta. Nyt kilpaillaan Espanjassa. Minkälaiset olosuhteet siellä sinua odottavat? No itse asiassa mä olin siellä nyt GP-kisassa tuossa heinäkuun puolella ja mitäs ne on radat sielläkin ja siellä muuttaa kiekkoja eikä niitä ratoja. No nyt jos ajatellaan Suomen mestaruuskilpailu ja kilpailu oli seurakaverin kanssa erittäin tiukka. Peruskilpailun jälkeen oli sitten tasoissa, semifinaaliin mentiin tasoissa ja nyt sitten finaalissa tuli niukka tappio. Kuinka paljon sinä pystyt seuraamaan tai seuraat ylipäätään kaverin tekemistä siinä vieressä? En mä sitten seuraa, mutta nyt tuossa finaalissa kuulin aina sen tööt, niin mä ajattelin, että no, tässähän tulee samalla varmaan oma reikä ja siinä oli työajatuksetkin ihan vähän niin kuin ei itse ammunnassa, että siinä tuli seurattua, mitä mä yleensä en tee. Kun olen jututtanut muita MM-kisoihin todennäköisesti lähtiöitä, niin jokainen on sanonut, että nyt laitan haulikon pariksi viikoksi naulaan ja kerään tuonne yläkertaan sitä kapasiteettia. Mitenkäs sinä valmistaudut tämän viimeisen kuukauden ajan? No ei kyllä tässä reenataan ja valmentaja tuolta Irlannista tulee elokuun lopulla tänne Suomeen, että sitten vielä sangataan kaikki loppuun ulos siinä ja siellä on muuten punaiset viinimarjatkin vähän tähän samoihin aikoihin kuin Pekingin aikaakin ootteli. Ne odottaa nyt siellä pensaissa sitten. Poimitaan ne marjat ensin ja haetaan sitten Granadasta vielä yksi kultainen mitali lisää. Voi, marjat kyllä saa poimittua, mutta se on tiukka taisto se Granada. Mutta siitä lähdetään kuitenkin. SM-kisat jatkuvat, laji vaihtuu, nyt siirrymme skiittiin. Tämä skiitammuntahan on suhteellisen tuori ilmestys haulikkolajien kirjossa. Laji sai alkunsa tuolta 20-luvulta, eräs yhdysvaltalainen farmari Charles Davis nimittäin harrasti haulikkoammuntaa kotipihallaan. Ampui ensin koko ympyräisellä radalla, mutta kun naapurin puolelle kanalaan alkoivat haulit lennellä, niin naapurukset päättivät, että tehdään tuosta radasta puoliympyrän muotoinen ja niinhän siitä sitten puoliympyrän muotoinen tuli. Olympialaji tästä tuli Meksikon kisoissa vuonna 1968 ja systeemi on sellainen, että tämän puolikaaren kummallakin reunalla on pieni koppi tuolla oikealla puolella kuvaruudussa näkyy sellainen matalampi koppi ja vasemmalla puolella sitten hieman korkeampi koppi. Ja näistä kopeista lähtee yhtä aikaa kiekko suurin piirtein tuosta 3 metrin korkeudelta lähtee tämä korkeammasta tornista ja matalammasta sitten noin metrin korkeudelta yhtä aikaa kiekko ja ampujat sitten joutuvat ampumaan nämä molemmat kiekot alas tietyn rajan sisältä ja tässä nyt sitten ollaan pronssiottelussa ja sanotaanko nyt sitten nuorta voimaa on ampumassa, kun Henri Sorvo, joka on 20 vuotta täyttänyt ja sivuusi muuten junioreitten maailman ennätystä tässä joku aika sitten vuoden 2011 junioreitten Euroopan mestaruus pronssimitalisti ja tämän myöskin häneltä löytyy EM-kisoista 7. sija, eli hyvissä käsissä vasta 20-vuotias kaveri, joka on selvittänyt tiensä siis pronssiotteluun. Ja sitten hänen kilpaveikkonaan on Jesse Louhelainen, ei hänelläkään ikää liian paljon ole, 26-vuotias on sitten Sorvon vastustajana ja tasaisesti tämä kisa lähtee liikkeelle ja tässä ammutaan nyt pelkästään niin sanottuja kaksoiskiekkoja. Eli ensin ammuttava tuo matalammasta liikkeelle lähtenyt kiekko ja sen perään sitten tuolta korkeammasta tornista liikkeelle lähetetty kiekko. Ja nämä kiekothan lähtevät hieman rauhallisemmin liikkeelle kuin trapissa, eli kiekkojen lentonopeus on noin 90 kilometriä tunnissa ja ne lentävät tuollaiset vajaat 70 metriä suurin piirtein. Ja näin ollaan piakkoin
niin sanotusti puolessa välissä tätä pronssiottelua. 16 kiekkoa tässä ammutaan. Trapissähän näitä mitaliotteluissa ammuttiin 15 kiekkoa ja tilanne on tässä vaiheessa tasan. Joo, ja kilpailuhan tosiaan etenee niin, että nämä molemmat kilpailijat ampuu 4 ampumapaikalta ja kaikilta näiltä paikoilta yhteensä 4 kiekkoa, eli 2 kaksoiskiekkoa määrätyssä järjestyksessä. Ja hyvin tasaiselta näyttää tämä alku, että muutama pummi on tullut molemmille, mutta pikkasen eri paikoilta, mutta hyvin tiukkaa ja tasasta on. Peruskilpailussa Louhelainen ampui tuloksen 119 ja Sorvon peruskilpailun tulos oli 118, mutta tulemme vielä tässä näkemään herran, joka räväytti kaikki kiekot alas kaikissa perussarjoissa, mutta katsotaanpa sitten tilanteen mukaan, kun hän tulee ampumaan, niin kerrotaan kaverista hieman lisää. Mutta nyt Henri Sorvo ja hänellä edessään 2 kaksoiskiekkoa. Nyt kävi semmoinen tilanne, että toisesta tornista ei tullut sääntöjen mukaista kiekkoa ulos, eli tuomari sitten määräsi uudet kiekot, eli tämä ampuja saa uusia tämän suorituksen. Ja sen jälkeen, kun ampuja on antanut äänellään merkin, että nyt saa kiekon liikkeelle lähettää, niin 0-3 sekuntiin kestää, että kiekko tuolta pikkuaukosta liikkeelle lähtee. Ja siinä saa olla aika tarkkana kyllä, että se voi todella lähteä saman tien tai sitten voi miettiä 3 sekuntia, että lähteekö vai ei. Mutta molemmat siis kiekot lähtevät yhtä aikaa. Näin on, ja edelleen heitin ongelmat tuntuu jatkuvan, eli toisen kerran tuli laiton kiekko ja nyt 3. kerta sitten yritetään. Toivottavasti tulee säännönmukaiset kiekot nyt. Ja näin kävi ja molemmat nätisti alas. Hyvin Henri Sorvo hallitsi hermot kyllä, koska tuo on ampujalla aika hankala tilanne, kun joutuu moneen kertaan valmistautumaan yhteen suoritukseen. Ja kiekkohan on samanlainen kuin träppään munnassa. Se painaa hieman päälle 100 grammaa. 11 senttiä on sen läpimitta ja korkeus 2,5 senttiä. Eli tuollaisen T-lautasen kokoinen suurin piirtein se kiekko on, johon on osuttava. Ja siellä on sisällä sellaista pölyä, joka sitten näkyy osuman. Tässä näin näkyy, puhutaan niin sanotusta pölykiekosta. Ja nyt on 3 ampumapaikkaa ammuttu ja siirrytään takaisin keskimmäiselle eli 4. ampumapaikalle, joka on se kaikkein vaikein tässä skiitaammunnassa. Erityisesti tuo jälkimmäinen kaksoiskiekko on tyypillisesti hankalin ampujille. Eli katsotaan, tuleeko tässä lisää eroa. Ja näin kävi tässäkin tilanteessa, eli tuo jälkimmäisen kaksoiskiekon toinen kiekko on yleensä haastavin, niin kuin näkyy näistä Jesse Louhelaisen tuloksistakin, että 4. kiekko on mennyt ohi joka kerta. Nyt Henrillä on hyvä mahdollisuus tarttua sitten pronssimitaliin. Ja 5. tämän vuotisissa SM-kisoissa tuli Timo Laitinen ja viime vuoden mestari Tommi Takanen jätettiin tällä kertaa 6. ja nythän tämä menee todella tiukaksi, jos Henri Sorvo ampuu molemmat, osuu molempiin kiekkoihin tällä viimeisellä ampuma rupeamalla, niin hän ottaa SM-pronssia. Jos jompikumpi menee ohi, niin sitten uusitaan, mutta Henri Sorvo täräyttää varmasti 2 osumaa ja näin hänelle tulee kaulaan pronssimitali miesten skiit ammunnassa. Ja tuokin on kuluttua, ollaan valmiita sitten miesten finaaliin, mutta kuunnellaan tähän väliin, mitä olympiahopeamitalisti 2004 Marko Kemppainen, joka tänä vuonna oli jo EM-kisoissakin mukana, sijoittui siellä 9. tuumaili. SM-kisat eivät menneet ihan nappiin, hän oli 23. mutta on hyvää vauhtia valmistautumassa syksyn MM-kisoihin. Kuunnellaan, mitä Marko Kemppainen tuumasi kilpailun jälkeen.
Arto Kemppainen, kahdet arvokisat tällä kaudella. EM-kisat ovat jo takana, sieltä 9. sijaa. Nyt odottavat maailmanmestaruuskilpailut. SM-kisat tulivat vähän niin kuin kesken harjoituskauden. Mutta minkälainen tuntuma sinulla on tällä hetkellä, jos ajatellaan niitä MM-paikkoja? No tällä hetkellä ei tuntuma oikein kovinkaan hyvä ole silleen. Vähän tuli reenattua itsensä niin sanotusti ylikuntoon. Mutta MM kohti mennään, että saitaan pariksi 3 viikkoa nyt pyssynä rikkaan ja keskitytään ihan muihin asioihin. Niin kuinka paljon tämä homma on nyt kiinni niin sanotusti päästä, niin kun ajatellaan sitä rutiinia, olet jo ampunut 90-luvulta lähtien, eli taidot eivät ole missään kadonneet? No päästään, sanotaan 80% tehdään tuloksista varmaan päällä, mutta nyt mulla on vähän semmoista pienimuotoista tekniikkavirhettä, minkä mä oon itse kehittänyt. Ja tietenkin sitten, kun aseen ei ole kohillaan, niin tulos voi olla tämmöinen. MM-kisoissa on jaossa myöskin ensimmäiset paikat Rion olympiakisoihin ja se on varmasti yksi sellainen asia, joka on pistänyt sinut niin sanotusti harjoituskuurille tässä ennen SM-kisoja. Totta kai, että se on ainut oikeastaan tärkeä kisa, mikä tälle vuodelle on nimenomaan se, että on paikkoja jaossa, mutta siellä on kyllä muitakin ottajia. Ensi vuosihan tulee sitten näyttämään aika pitkälle, että ensi vuonna on kaikki loput paikat jaossa, mutta totta kai niitä lähdetään tavoittelemaan jo tänä vuonna. Mutta kuinka paljon tavallaan helpotti se tilanne, että nyt olivat SM-kisat vähän samanlaisissa olosuhteissa kuin siellä Espanjassa, eli kuumuutta oli ja olosuhteet olivat sellaiset kuin etelässäkin? No eihän nämä vielä ole lähellekään sitä, mitä tulee olemaan Espanjassa. Ja Espanjan tausta on täysin erilainen, että se on ihan puhas taivas. Tai en mä nyt, mitä tuohon osaisi sanoa, en mä tätä mitenkään sille, ei huono, mutta ei mikään hyväkään kilpailu sille ajatellen sitä. Sinä olet joskus sanonut tavoitteeksi sen, että jonakin päivänä maamelaulu kaikuu Marko Kemppaisen kunniaksi. Joudummeko odottamaan sitä 2 vuotta vai joko se syyskuussa soi ensimmäisen kerran? No toivon mukaan se on ainakin jonkun suomalaisen kunniaksi, että kaveri antoi tuossa jonkunlaisia näyttöjä, että jos tuommoisia tuloksia siellä tekee, niin ei saa ainakaan kaukana alas. Mites tässä nyt on kuukausi aikaa kisoihin, mitä Marko Kemppainen tekee sen ajan? Sanoit jo, että laitatte pyssyn narikkaan 2-3 viikoksi, mutta jotainhan sinä varmastikin harjoittelet ja jotain teet ajattelen MM-kisoja. Joo, että nyt pyssy tosiaan menee narikkaan, että kaikkea muuta oheisharjoittelua lähinnä, että pitäisi saattaa korvien väli takaisin kuntoon ja ajatukset nolliin vähäksi aikaa aamunasta. Veikkaa sitä 2 viikkoa menee tuossa pienimuotoisen kalastelun parassa. Siellä hermo ainakin rentoutuu ja lepää. Sitten on edessä skiitin kultaottelu ja Lauri Leskinen on tänään tehnyt historiaa siinä mielessä, että hän ampui täydet 125 kiekkoa. Tässä näin Lauri Leskinen, joka peruskilpailun jälkeen oli siis ykkösenä ja tämä tulos 125, sen paremmin ei voi näitä peruskilpailuja ampua, sillä hän ei ampunut yhtään ainokaista kiekkoa ohi. Ja se on myöskin sama tulos kuin voimassa oleva maailman ennätys, mutta valitettavasti vain Lauri Leskinen ei saa nimeään tähän maailman ennätysluetteloon siitä syystä, että maailman ennätyksiksi me luokitellaan vain arvokisoissa ja maailmankapeissa suoritetut maailmanennätystulokset, mutta tällä kaudella ei ole kuin yksi herra ladannut maailmassa tämän täyden sarjan ja se on edelleenkin sitten se maailmanennätys. Kyllä näin on ja tosiaan ensimmäisen kerran, skiitissähän säännöt muuttuivat vuodelle 2013, että nyt toista vuotta ammutaan näillä säännöillä ja silloin nämä arvokisa- tai maailman ja Euroopan ennätykset menivät uusiksi ja tosiaan vasta tämän vuoden Pekingin maailmankapissa niin ensimmäisen kerran maailmalla ammuttiin tämä täydet 125 kiekkoa maailmanennätyskelpoisissa kilpailuissa. Ja nyt sitten Suomen ennätys koheni 123-125. Todella, todella hieno suoritus Lauri Leskiseltä. Ja Lauri Leskisen haastajana tässä miesten skiitin finaalissa on Miikka Peltonen, joka nousi peruskilpailun 6. sijalta komeasti semifinaalin voitolla tähän kultaotteluun. Lauri Leskisellä oli hienoisia vaikeuksia. Hän pääsi siihen vasta uusinnan kautta ja hän ampui siis 125 kiekkoa ensin tuossa peruskilpailussa, sitten semifinaalissa vielä 10 kiekkoa lisää.
osui ja vasta se 11 karkasi häneltä, joten itse asiassa hän ampui peräkkäin 135 kiekkoa, joten melkoinen suoritus Lauri Leskiseltä. Ja nyt sitten on ensimmäiset kaksoiskiekot ammuttu ja tasaisissa merkeissä mennään. Molemmilla on vain osumia. Hyvin vahvasti aloittivat molemmat ja nyt sitten kolmos ampumapaikka oli ensimmäinen ampumapaikka tässä kultaottelussa on ammuttu ja nyt siirrytään paikalle numero 4, joka on se kaikkein haastavin näille skiitampujille. Eli kaksi kaksoiskiekkoa ammutaan tältäkin paikalta. Ja kylmän rauhallista työskentelyä Lauri Leskiseltä, kuten on koko tämän viikonvaihteen ajan. Nyt karkas toinen kiekko, kyllä. Mutta sehän on tämän kilpailun kannalta vain mukava asia, että saadaan vähän jännitystä. Miikka Peltonen, nykyisin Kotkan ampumaseuraa edustava. Ensimmäiset kaksoiskiekot varmasti ja puhdasta sarjaa tekee. Ja nyt on ehkä tämän kierroksen haastavin kaksoiskiekkopari edessä, niin katsotaan, pystyykö vastaamaan puhtaalla ammunnalla. Kyllä sieltä puhdasta jälkeä tuli. Miikka Peltonen oli viime vuonna SM-kisoissa vasta 16 ja edellisenäkin vuonna vasta 25, eli hän on tehnyt kyllä vahvaa nousua kansalliselle kärkeen. Leskinen oli mukana jo Euroopan mestaruuskilpailuissa viime vuonna, oli siellä 14. Ja SM-kisoissa hän ei viime vuonna mukana tainnut ollakaan, mutta sitä edellisenä vuodelta löytyy 5. sija. Tällä kaudella hän on ollut maailmankapissa mukana kertaalleen, mutta siellä kisa ei ihan mennyt nappiin, mutta SM-kisoissa on kyllä toistaiseksi hän tehnyt vakuuttavaa jälkeä, mutta nyt taitaa käydä niin, että tämä rankka kisarupeama alkaa Leskisellä painaa ja Miikka Peltonen on tällä hetkellä vankasti kiinni kyllä Suomen mestaruudessa. Joo, Laurilla enää 4 kiekkoa ampumatta ja Miikalla 8. Näyttää siltä, että Miikalla on nyt hienoinen yliote tähän, mutta viimeiset 4 kiekkoa on taas siltä vaikeammalta paikalta, että saa nähdä kuinka käy. Jos Miikka nämä selvittää, niin sitten hän on kyllä vahvoilla. Ja nyt tuli jälleen rikkinäinen kiekko tornista, eli hän ampuja ottaa aseen alas ja keskittyy uudestaan. Ja toivotaan, että näitä laitehäiriöitä ei tule enempää, koska ne väkisinkin vähän sitä keskittymistä aina herpaannuttaa. Jatketaan. Ja nyt on saatu sitten nämä tekniset ongelmatkin pikkuhiljaa kuntoon ja siellä on varmasti tornissa vaihdettu uusi heitin ja nyt sitten homma jatkuu. Miikka Peltonen ampumaan kaksoiskiekkoa tuosta keskimmäiseltä hankalalta paikalta, viitospaikalta. Hyvin hallitsi hermonsa pitkän tämmöisen tauon jälkeen ja nätisti ampui ensimmäiset kaksoiskiekot alas. Toivotaan, että samalla tavalla jatkuu. Ja sieltä nyt ylemmästä tornista lähtee tämä ensimmäinen kiekko. Ja siihen on nyt ammuttava, tai se oli ammuttava ensin alas ja sitten tuolta matalammasta heti perään. Ja tilanne on nyt 12-10, kun vielä on 4 kiekkoa jäljellä. Asehan on tässä skiitammunnassa käytännössä sama kuin trapissa, eikö näin? Joo, periaatteeltaan ihan samanlainen 12 kaliberin päällekkäispiippunen haulikko. Siinä on pieniä eroja, että tässä ammutaan kiekko vähän lähemmäksi, niin piiput on hieman erilaiset ja tuo perän muoto on hieman erilainen, mutta että ne perus ratahaulikko. Ja nyt ei olisi yhtään ohilaukaukseen varaa Lauri Leskisellä, ja sen hän tietää. Ja varmasti hän paukuttaa nämä molemmat viimeiset kaksoiskiekot, ja nyt on paineet sitten kasattu Miikka Peltosen harteille. Oh.
ohi, ja yksi ohilaukaus tuli, eli nyt on viimeisestä kaksoiskiekkoparista kiinni. Että jos molemmat tulee alas, niin sitten Suomen mestaruus on hänen, mutta katsotaan kuinka käy. Ja jälleen tuli rikkinäinen kiekko sieltä. Nyt kyllä hänen hermoja nyt koetellaan tässä. Todella huono onni, mutta sen makoisammalta se mestaruus sitten maistuu, jos se on tullakseen. Mutta sieltä näitte, mitenkä tästä matalammasta tornista niin pöllähti savu ja se oli rikkinäinen kiekko liikkeelle lähtiessä. Näin kävi. Ja vakuuttavaa jälkeä tekee Miikka Peltonen. Hän onnistuu täydellisesti sekä semifinaalissa että myöskin tässä kultaottelussa. Ja näin Miikka Peltonen voittaa Suomen mestaruuden skiitissä. Lauri Leskinen joutuu tyytymään hopeamitaliin, vaikka niin kuin sanottu ampui uuden Suomen ennätyksen ja ampui myöskin maailmanennätystä sivuavan tuloksen peruskilpailussa 125. Miikka Peltonen, sinä tulit vähän niin kuin puskista Suomen mestariksi. Peruskilpailun jälkeen olit kuudentena ja nousit sieltä sitten hyvän semifinaalin ja kultaottelun perusteella Suomen mestariksi. Oliko tämä harjoiteltu kuvio? Kyllä se oli harjoiteltu. Kyllä mä tiesin, että kun mä selvitän vaitteeni sinne finaaleihin, niin kyllä mä oon siellä vahvoilla. Niin, tämä uusi kilpailujärjestelmä on vähän monimutkaisempi, eli peruskilpailun jälkeen lukemat nollataan ja sitten ammutaan niin sanotusti mies miestä vastaan raaasti. Mitä sinä pidät tästä kilpailutavasta? No se on ulkomailla hyvä, kun se kärki on niin kapea, mutta sitten kotimaassa just tulee tällaisia. Kyllä mä joudun antaa sympatiat latelle, että se ampuisi täydet 125 ja sitten jää toiseksi, niin ihan varmaan harmittaa pitkän aikaa. Niin, mitäs tuohon 125 täyteen sarjaan mielestäsi sinun pitää vielä tehdä lisää töitä, että se sinun kohdallasi joskus toteutuisi? Samanlaista harjoittelua, mitä nyt on tehty vaan järjestelmällisesti. Että kyllä se pikkuhiljaa alkaa palaset loksahtelee kohdilleen, niin kyllä se sieltä tulee mullekin vielä. Entä mitä sanotte tämän päivän finaalista kaiken kaikkiaan? Siinä oli lopussa jännä paikka. Tiesit, että pitää osua siihen viimeiseen kaksoiskiekkoon, jotta se mestaruus varmistuu. Mitä silloin mielessä vilkkui? No, en mä tiedä. Se pitää vaan ampua sitä omaa systeemiä, millä sä ammut aina harjoituksissa ja kilpailussa, että sä voi alkaa miettimään, että se on aina maailmalla tai missä vaan, niin se on aina siitä yhdestä laukauksesta kiinni se voitto. Niin sinä jouduit muutamaan kertaan niin sanotusti ottamaan aseen alas, kun tuli viallisia kiekkoja. Se varmasti rassaa ampujaa tuolla takaraivossa, kun tulee tällaisia ylimääräisiä keskeytyksiä. Kyllähän se rassaa, mutta se vaan pitää purkaa se tilanne ja vetää vähän happea ja ottaa uudestaan. Niin kuin sitä ei olisi käynytkään. Ei sitä, jos sitä jäi murehtimaan, niin varmasti vaivaa. Onneksi olkoon vielä Suomen mestari. Kiitos. Haulikkolajien Suomen mestaruuskilpailut päättää naisten kultaottelu skiitissä ja siinä odotettu finaalisti Marjut Heinonen ja hänen haastajanaan varsin kokenutta kaartia ampumaradoilla Katja Poutanen ottavat mittaa toisistaan. Nämä kaksi olivat myöskin peruskilpailun kaksi parasta. Marjut Heinonen laukoi 67 peruskilpailuun ja Katja Poutasen tulos oli 66, joten tässä peruskilpailussa he olivat jo tavallaan erottumassa muista. Ja nyt sitten ratkaistaan naisten skiitin Suomen mestaruus. Marjut Heinonenhan on kunnostautunut tällä kaudella jo ampumalla Suomen ennätyksen 74 kiekkoa. Hän teki sen jo maaliskuussa Granadassa tulevassa MM-ampumakeskuksessa ja tämähän tietää myöskin mukavia asioita sitten maailmanmestaruuskilpailuja silmällä pitäen, koska hänellä on jo henkinen hyvä olo tuon kyseisen ampumapaikan
suhteen. Mutta näin, lähdetään sitten seuraamaan tätä naisten skiitin Suomen mestaruustaistoa. Tässä Katja Poutanen, joka todellakin on ollut jo pitkään mukana. Mutta tämä taitaa olla nyt hänelle kuitenkin se ensimmäinen mitalitaisto. Ja pikkaisen pientä hermoilua on tässä ensimmäisen kaksoiskiekon laukausten aikana. Ensimmäiset 4 kiekkoa on ammuttu. Näin kävi, että Marjut otti yhden kiekon kaulan tässä ensimmäisellä ampumapaikalla. Eli 16 kiekosta, kun 4 on ammuttu, niin yhden kiekon ero on tullut. Se on tosiaan, niin kuin mainitsit, niin se on erittäin iso asia suomalaisille ampujille, että Granadan tulevan syyskuun MM-kisapaikan radat on tutut ja suomalaiset on siellä aika paljon leireillyt ja erittäin hyvä asia, että rata ja tausta ja ratalaitteet ja muut on mahdollisimman tuttu ja sitten siinä vaiheessa, kun ensimmäisistä olympiapaikoista Rion kisoihin, niin taistellaan syyskuussa. Marjut Heinonenhan oli myöskin Euroopan mestaruuskilpailuissa Suomen edustajana ja hieno sijoitus myöskin sieltä 10 parhaan joukkoon 9. Ja erittäin varmaa työskentelyä hän jatkaa myöskin täällä Hälvälässä, jossa Lahden ampumaseura Erkki Roineen vankoissa käsissä on pitänyt tämä kisa rupeamaan hyvin käsissään ja järjestelyt ovat olleet mallikelpoista luokkaa. Ja olosuhteetkin ovat tänä vuonna suosineet näitä kisoja. Nyt varsinkin tässä jo vähän iltapuolella, niin aurinko on tyynnyttänyt hieman tuota säätäkin, eli olosuhteet ovat olleet kilpailulle erinomaiset, kun vielä nyt sitten tämä finaalikin saataisiin vietyä läpi jännityksellä. Ja vahvasti Katjakin siinä ampuu tuon vaikeimman, eli keskimmäisen nelosampumapaikan, niin molemmat tuplat, kaksoiskiekot, niin puhtaasti ja hyvällä rennolla rytmillä ampuu alas. Ja viime vuoden Suomen mestari Jenna Väisänen, hän jätettiin tällä kertaa 4. Heidi Hämäläinen, juniori-ikäinen ampuja, otti hänen nenänsä edestä pronssiottelussa pronssimitalin. Ja tässä skiitissähän siis, kuten miestenkin osalta, niin on ihan samat säännöt finaaleissa, eli ammutaan kaksoiskiekkoja pelkästään ja 16 kiekkoa on peruskilpailussa tässä finaalissa pudotettavaa. Ja nyt ammutaan ensin tuosta matalasta tornista liikkeelle lähtenyt kiekko ja sen perään sitten tuolta oikeasta lähtenyt ja kiekotan siis lähtevät liikkeelle yhtä aikaa. Ja siitä lähtien, kun ampuja on tämän komentonsa sanonut sinne, niin 0-3 sekuntiin on se aika, jolloin kiekko sieltä tornista lähtee. Tässä näkyy hyvin tuo korkeampi torni. Ja nyt ensin on ammuttava sieltä tullut kiekko. Nyt tuli ohilaukauksia. Nyt tuli, joo. Olipa vähän yllättävä tilanne, joo. Mutta katsotaan, miten Katja vastaa tähän nyt. Hänellä on hyvä mahdollisuus puhtaalla ammulla niin tehdä kaulaa. Ja nyt kävi niin, että ilmeisesti ei tullut heittimestä kiekkoa. Ja silloin ampuja ottaa aseen alas ja keskittyy uudestaan ja pyytää uudet kiekot. Periaatteessahan ampujalla on puolisen minuuttia aikaa ampua nuo molemmat kaksoiskiekot. Ja nyt kävi toinen aika poikkeuksellinen tilanne. Katja Poutanen osui yhdellä patruunalla molempiin kiekkoihin, eli laukasi siihen ensimmäiseen kiekkoon juuri sillä hetkellä, kun toinen kiekko oli siinä kohdalla myös. Ja nyt tämmöisessä tilanteessa ampuja joutuu ampumaan ne kiekot uudestaan. Mutta siinä tuli hienosti osumat ensimmäiseen kaksoiskiekkoon siitä huolimatta. Ja puhtaasti ampuu Katja vitospaikan, eli 4 kiekkoa jäljellä ja Katja Poutanen johtaa 2 kiekolla. Aika jännäksi menee nyt. Nimenomaan, ja nyt kun edessä on sitten se hankalin paikka vielä ampua, eli tuosta keskeltä, niin
siinä punnitaan sitten ne Marjut Heinosen kilpailuhermot ja totta kai Katja Poutanen, joka nyt on ne saamassa sitten elämänsä tilaisuuden ja Suomen mestaruuden voittamiseen, niin paineita riittää myöskin hänellä, mutta tällaisista tilanteista pitää Marjut Heinosen tasoisen ampujan kyllä selviytyä. Arvokisoissa näitä tilanteita saattaa tulla eteen ja silloin täytyy hermojen hallinta olla kohdallaan, vaikka ollaan näin paljon takaa jo asemissa. Se on juuri näin, että siinä on turha miettiä kilpailun lopputulosta, vaan ammuttava kiekko kerrallaan, mutta vähän vaikeuksia on nyt toisen kiekon kanssa Marjutilla. Molemmat tipahtavat nyt ja näin siirtyvät paineet sitten Katja Poutaselle. Ja tilanne on nyt se, että jos hän seuraavan kaksoiskiekon onnistuu puhkaisemaan, niin hän on Suomen mestari. Ja näin kävi. Ja näinhän siinä kävi. Ja näin ollaan saatu itse asiassa yllätysmestareita tässä tämän päivän kilpailussa. Ei ole oikeastaan, voi sanoa, että yhtään ennakkosuosikkia voittanut Suomen mestaruuden. Ja tämähän tietysti on hyvä asia siinä mielessä, että meiltä löytyy tasoa haastamaan myöskin näitä niin sanottuja huippuja, jotka joutuivat tällä kertaa kyllä tyytymään sitten himmeimpiin mitaleihin. Katja Poutaselle uran ensimmäinen Suomen mestaruus, näin varmasti uskaisin sanoa. Joo, ja kyllä se tekee hyvää ilman muuta, että kotimaassa on kova kilpailu, niin se ilman muuta vahvistaa meidän ampujia ja nostaa uusia junioreita huipulle. Ja meidän nuoremmatkin ampujat tietää, että missä se maailman huippu menee. Ja siinä on ihan aitoa riemua kyllä. Katja onnistui hienosti finaalissa. Näin on ehkä hieman yllätykselliset Suomen mestaruusammunnat haulikkolajien osalta saatu päätökseen täällä Hollolan Hälvälän ampumaradalla. Päivän kruunu oli ilman muuta Lauri Leskisen skiitin maailmanennätystä sivuava tulos, uusi Suomen ennätys 125 pinnaa. Ja ennakkosuosikit saivat kyytiä haastajilta, mikä sen mukavampaa, että uusi sukupolvi on kasvamassa suomalaiseen ammuntaan. Seuraavan kerran suomalaiset huippuampujat mittaavat paremmuuttaan maailmanmestaruuskilpailuissa. Silloin toivottavasti jälleen sinivalkoiset värit ovat korkealla. Kiitoksia seurasta tältä Hälvälästä ja hyvää illanjatkoa.